Lappiin, eikö niin? Ja nyt komppi käymään ja antakaapa tulla. Lähtö Lappiin. Aivan loistavaa. Saa tulla vähän tänne, nimittäin tämän jälkeen me lähdetään käymään tuolla sitten eikö vaan, niin nyt on mun se ihan hyvä, otetaan se saha sitten jälkeen, koska meillä menee yöpäivä. No laittakaa komppi käyntiin tänne näin. Lähtö Lappiin, heitä kun sulle. Lähtö Lappiin, heitä kun sulle. Lähtö Lappiin, sä kunnon sakkiin.